Jos 200 tonnia niin pitäisi laittaa kiinni ja saisi oikeasti rullaamaan hyvin, niin kyllä hyvässä lykyssä niin kahdessa vuodessa se maksaa takaisin. Niin paljon vaan omaa rahaa kiinni kuin mahdollista ja sitten se mitä tarvittiin, niin pankista lainaa. Kukaan yritystä perustaessa ei varmaan miettinyt, että haluanpas tähän konkurssi, mutta miksi niitä tehdään päivittäin. No sen takia kun hommat ei mennyt niinku suunnitelman mukaan. Ja sitten jos mä siis 500 000, niin sitten mä tekisin Siinä tekisin kolme lisää niitä. <tos> <tos> Eli nyt en lähtisi, jos joku antaisi noin paljon rahaa, niin en lähtisi keksimään mitään uutta, vaan tekin se sen, mikä on todettu toimivaksi. Nyt on silleen kypsynyt semmonen ajatus mielessä, että mitä, että jos tämän tekee niin hyvin loppuun asti, kuin ikinä vaan pystyy. Ikinä ei pitäisi sanoa, että ei koskaan, mutta tässä voi melkein sanoa, mutta en sano kuitenkaan. Tervetuloa Saavutuspodcastin matkaan. Meillä on tavoitteena tarjota sinulle uusia perspektiivejä, ajatuksia unohtumattomia tarinoita sekä konkreettisia työkaluja, joiden avulla pystyt saavuttamaan unelmasi sekä asettamasi tavoitteen. Ole oman elämäsi tarinan kertoja ja valitse itse tarinasi suunta. Tervetuloa saavutuspodcastiin toista kertaa, Joel. Kiitoksia. Olenko minä ensimmäinen, kuka on toista kertaa? Et, et ole, siellä useampi ollut tänä, tänä vuonna jo, mutta okay, okay, okay. <laughs> siitä viimeisimmästä on vajaa vuosi hmm. Milloin jutusteltiin. Mennään tässä vähän syvemmälle tässä jaksossa tiettyihin aiheisiin. Käy se ensimmäinen jakso tsekkaamassa. Siellä käytiin Joelin taustat ja näin poispäin, mistä susireelta se nyt on tänne Porvooseen ilmestynytkään, mutta nyt Kyllä. mennään sitten tiettyihin aiheisiin vähän, vähän tarkemmin. Ja oikeastaan voitaisiin siihen ensimmäiseen jaksoon vähän poiketa siinä mielessä, että silloin mä kysyin sulta, mikä on sun lähitulevaisuuden tavoite kautta unelma, ja sä fiilistelit vähän siinä, että olisi kiva löytää sellainen työaikataulu, mm -hmm. niin onko tämä toteutunut? Hei, me puhuttiin, että tämän vuoden loppuun asti <laughs> on se aika tavoite, että se saadaan toteutumaan. Ja nyt ollaan vasta ei ollut marraskuun puolessa välissä vielä, joten Totta. hei, äppä, ei lähetäkään ole, mä olen puolitoista kuukautta aikaa toteuttaa, mutta siis, siis todellisuudessa niin on mennyt hyvään suuntaan. Tuossa just puolitoista kuukautta sitten mä palkkasin uuden työntekijän, joka on ottanut aika paljon taas vastuuta harteilleen. Ja, mutta jotenkin mä ajattelin, että se vapauttaa tosi paljon niin kuin aikaa, mutta sitten... Jotenkin vaan sitä huomaa, että sen saa täytettyä kuitenkin ne, ne sit tyhjät paikat. Mutta on mennyt parempaan suuntaan. Eli sellaisia niinku, asioita, mitkä mulle ei ole niinku, välttämättömiä tehdä, eli joku muu voi hoitaa, niin niitä on ruvennut delegoimaan sitä eteenpäin. Mm. Ja sitten keskityn enemmän vaan niihin juttuihin, mi mitä kukaan muu ei voi tehdä kuin minä, esimerkiksi some. Mm. Eli kukaan ei voi PT-vatas naamari päässä alkaa kuvaamaan YouTube-videoita. Niin, niin, niin mä enemmän keskityn noihin juttuihin ja sitten ulkoista enemmän. Joten on mennyt parempaan suuntaan, mutta ei ole vielä ihan mahdollista. Eli Assarin olet käytännössä palkannut siihen kylkeen. Semmoisen voi aina sit laittaa. Miettii, ei, ei pystyt, ei pystyt. sitten laittaa. Tai miettiä, katso sitä tuudullista, ei, pysty sitten vaan hoida. <laughs> <laughs> Joo, mutta siis siinäkin on varmasti sellainen kasvuvaihe, että sun pitää eka miettiä keskenäsi, mitä sä oikein haluat ulkoistaa hänelle. Totta ja sitten sun pitää vielä heittomerkeissä opettaa, että näin sä haluat sen tapahtuvan, joten se kyllä. on varmasti aika pitkä prosessi, sit loppujen lopuksi sit kaikki kulkee sillä niin kuin sä haluaisit. Kyllä, kyllä. mutta se on vaan niin ku, välttämätön fakta, että tiettyyn pisteeseen asti sä voit mennä yksin. Ja tosi moni jääräpää niin jatkaa sitten vaan vielä, että kyllä minä hoidan, minä hoidan, kukaan mua ei osaa tehdä näitä kuin minä. Mutta sitten siinä on niitä loppuun palaan näitä yrittäjiä ja sitten niistä tulee yleensä, että pitää hyvissä ajoin vaan tajuta, että kyllä varmaan joku muukin osaa tehdä näin kuin minä. No minkä sä oot ensimmäisenä nyt lähtenyt ulkoistamaan sitten, että tätä mä en välttämättä halua enää seuraa kymmentä vuotta tehdä, mitä sä oot tähän asti tehnyt. Hmm. Voi liittyä sosiaalisen median materiaalin, esim. editoimiseen, asiakaspalvelu vastaaminen, somekanavia hoitaminen ja tuommoinen. Ja siitä sitten lähtee rakentumaan, että mitä tuleekaan mieleen. Että no, Joo, tämä nyt kyllä. ei ole enää sitten tulevaisuudessa se mun juttu. Mutta voitaisiin tähän, ennen kuin lähdetään tuohon PTV Gymiin tarkemmin, mistä olikin puhetta, ja heitin sulle kysymyksiä etukäteen, niin vähän miettii tota sun omaa henkilöbrändiä. Tässä moni on multa kysynyt ihme kyllä sitä, että miten, miten sä näet niin ton Joelin henkilöbrändin, että mikä siinä on niin vahvaa mm. esimerkiksi. Ja mä voin analysoida sen kohta sulle, mitä mä oon tässä miettinyt okay. omassa mielessäni, mutta oot se kuinka tarkasti itse miettinyt sitä omaa henkilöbrändin suuntaa esimerkiksi tässä viimeisten vuosien aikana, että mä haluan, että siitä löytyy tätä, tätä, tätä esimerkiksi, joka videossa pitää olla viihdettä mm. vaikka tai joku tietty osa-alue, mikä pitää löytyä kaikista sun sisällöistä. Niitä olisi varmaan hyvä miettiä. <laughs> Me viimeksikin puhuttiin sitä mun suunnitelmallisuudesta, niin se on vähän semmoinen, että vähän sinne päin ei yleensä ollenkaan. Mutta tota Kyllä se on mennyt tähän asti aina tosi fiilispohjalta. Eli ja noi kaikki videot ja semmosetkin, mitä kuvaa, että jos tuntuu, että ei lähe, niin sitten en kuvaa. Ja sitten jos tuntuu, että nyt lähtee, niin sitten kuvataan. Ja ei koskaan oikeastaan minkä asti sitä käsikirjoitusta, niin kuin, vaan se lähdetään, mulla on aiheita mielessä, mitä tähän voisi tulla, mutta... mutta mm. ehkä se sitten, mihin se meikäläisen kohdalla perustuu, on nimenomaan semmonen tietynlainen aiteus sitten, että <tulut> en, en <minä> tiedä. Mutta <tulut> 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 mä oon halunnut pitää sen myös. O, mä joskus miettinyt, että pitäisikö alkaa miettimään tosi tarkasti kaikkia, tehdä semmoinen niinku älytön suunnitelma. mut sitten se... Äh, mä en enää nauti sitä samalla tavalla. Ja mä mm. lasken sille tosi paljon arvoa sille, että miltä musta tuntuu ja minkälainen fiilis mulla on. Ja sitten jos mulla on koko ahdistunut fiilistä pitää toteuttaa ja suorittaa, niin sitten mä mieluummin vedän vähän lonkalta ja sitä tulee, mitä sitten tulee. Mm. Mutta se toi, toimii selvästi ja sitten se on oikeasti sellaista autenttista, että mm. ei ole turhan käsikirjoitettua. Mutta siis mä, mä, mä voin eittää tällaisen pikku siitä, että minkä takia Joel mm. Vatanen on nykypäivänä siinä, missä hän on. Mähän siis voin san, niin kuin jo kertoa samantien, että en välttämättä ole se sun kaikista superfane, joka katsoo ihan jokaisen, mitä? jokaisen sisällön, <laughs> että mä saatan Jaha. katsoa. <laughs> niin, <summa> saatan katsoa ehkä yksi kaksi videoa kuussa kahdessa ja aina tykkään, että tosi, tosi viihdyttävää. Näin Pistätkö poistaa. peukua aina ylös? Totta kai, Hyvä. totta kai. Kyllä pitää tukea, tukea kanssa vlogaajia. <summa> kaikki laittaa peukon tälle niin, videolle ja kaikille tuleville niin. Ja kaikki mainokset katsotaan alusta loppuun asti. Ehdottomasti, vaikka se olisi <summa> 9 tii. minuutin pätkä. Mä en tiedä vaikuttaako se mainostuloihin. Joku sanoi, että se vaikuttaa. Kyllä mä uskon, että se Okei, vaikuttaa. no sitten kaikki katsoo vain. No, no. <laughs> lupaan, että laita tähän niin paljon kuin viime pätkä. <laughs> Mutta joo, lähdetään lait, siitä analyysistä eteenpäin. Et mä haluan seuraa sua silloin joskus blogimaan, mikä tulikin jo eka, ekassa jaksossa mm. esille. Että mä saatan tietää susta tiettyjä asioita, mitä moni uusi seuraaja esimerkiksi mm. tiedä. Ja No ei ole enää sitä blogia edes olemassa, mikä silloin joskus oli. Ei, onneksi. ei onneksi. Toivottavasti niitä ei löydy mistään syöväreistä. Mutta kysymys, minkä takia Joel Vatainen on tänä päivänä tässä, on mun mielestä niinku tosi monen asian summa. Ja siis, pakko kysyä tähän väliin, oletko analytiikkaa sen verran seurannut, että mikä sulla on niinku keski-ikä ihmisissä, että minkä ikäiset sua seuraa? Öö, siinä on kaksi isoa, 30 prosenttia ja 30 prosenttia, niin isommat sektorit, mihin jakaantuu. Toinen on onko se niinku yli 17-20 ja toinen 20-25, eli jos sanoit 17-25, niin 60 prosenttia seuraajista on niinku siinä. Joo. Ja. sitten sen molemmin puolin sit on pienempiä sektoreita. Joo, että semmoinen aika, aika kypsä sitten kuitenkin. Mä ajattelin, että saattaisi mm. olla enemmänkin nuorisoa vielä siellä. Niin, eihän sitä kukaan tiedä valehtelee, kun ne ikäiset tuolla internetissä. <laughs> niin, sekin on, sekin on totta. Mutta tosiaan, Nämä yksityiskohdat, mitä mä oon miettinyt sitä omassa päässäni, niin mitkä, mitkä sulla on sellaisia tosi iskeviä juttuja. Sullahan on sellainen tietty niche-alue siinä, että se on se podaus, voimailu, mm. näin poispäin, mikä on aina se kantava teema siinä taustalla. Ja sitä kautta jengi on kiinnostunut siitä sun sisällöstä käytännössä, että sä teet sen tietyn ympyrän ympärillä, mutta sit siihen tulee ne autot ja Kalevikissa sieltä mm. ja vaimoakin tuot välillä, välillä mm. esille, että siinä on tosi paljon sellaisia yksityiskohtia, mihin kaikki pystyy samaistumaan ja sitten koska ykkösenä tulee vielä luonne, että sä oot hyvin semmoinen viihdyttävä, ainakin nyt oot nykyään löytänyt sellaisen sen, sen oman viihdyttävän itsesi, mikä ei esimerkiksi jossain blogimaailmassa tuu ollenkaan mm. esille, plus sitten puhuttiin viimeksi, että sä oot tehnyt tätä vuosia ja vuosia, että nyt se on vasta alkanut kertaantumaan ja Haluan tuoda sellaisen ajatuksen, mitä itse asiassa Mikan kanssa pohditte, esimerkiksi maksetuista seuraajista ja mm. näin poispäin, että kuinka hölmöä se on ja teet ehkä itsestäsi sellaisen. no Anna mm. tietyn kuvan siitä, jos maksat. Mutta mä oon huomannut sen, kun sä oot tosi sellainen puhututtava persoona kuitenkin, että jokainen mun kaveri jossain vaiheessa nostaa, että no entäs se vatanen, että sä oot jutellut sen, minkälainen se oikeasti on, tälleen niin kuin oikeasti kiinnostaa, että minkälainen sä oot luonnossa, jos ei hmm. muuta näe kuin ne Lamborghinit jossain YouTubessa, ne no on varmasti ihan täys mulkku, että isot kellot ja sormukset ja näin poispäin. Ja tästä mä vedän sellaisen, sellaisen viivan tähän nykyaikaan, että on huomannut esimerkiksi Instagramissa, kun sulla on jotain maksettua mainosta, jengi sun lähellä puhuu jostain, no tietysti sinusta vatasesta päin, niin sittenhän ne mainokset iskee sun naamalle. Hmm. Kaikki tietää sen, sen uskon, että moni tietää sen, että jos sä puhut pizzasta, niin sä saat pizzamainoksia, mm. mutta jos sä puhut PT-vataisesta, niin sä saat myös pt mainoksia. <hysy> et tälleen kun sä oot tosi sellainen persona, joka herättää paljon puheenaiheita ja ajatuksia ja näin poispäin, mm. niin sä myös tuut silleen jatkuvasti syötöllä ihmisten, ihmisten ja, Hyvin paljon mahdollista. Hyvin paljon mahdollista. Et Tähän mä ehkä perustaisin sen, että miten, miten Vähän sulla... joutuu foliohattuun nyt asettelemaan päässä <laughs> uusi. Pitkä, pitkä tulee pikku analysointi, mutta mä uskon, mm. koska ei kaikki ei ole niin mielipiteitä herättäviä. Mä uskon, että sulla on sellainen että niin. ns. viha ja kuntakin löytyy. Jostain. Joo, varmasti löytyy, mutta sehän pitää löytyä jokaiselta. <laughs> niin. Muuten on tehnyt jotain väärin, jos joku ei vihaa. <laughs> Se on ihan totta. Mutta miltä sinusta kuulostaa tällainen, tällainen pohdinta, mm. että voiko olla jotain järkeä? Nyt sulla on lähtenyt ne rattaat pyörimään, mä oon sitä mieltä, että kannattaa pitää ne pyörimään. Joo, joo, joo. Mä luulen, että se on vasta nyt vähän niin kuin alussa. Ja se mihin mä itse uskon, että ennen se ei oikein puhjennut kukkauksi, oli vaan podausta. Se oli semmoista tasaista hidasta nousua, mutta sitten kun siihen on lisätty kaikkia muuta komponentteja ympärille, siellä on nyt ollut vähän jotain asunnon remontoimista. siellä voi olla ihmisiä, jotka niin vihaa podareita, mutta sitten että siisti, sauna. Ja sitten taas kiinnostuu siitä. Ja sitten ne miettikin, että ei tavata ne ehkä on niin ääliä se sisustaakin. Ja, mm. ja sit sitten sama homma, jotkut tatuoinnit niitä tommoset, niin joku voi, että ei tykkää yhtään salillakaan, mutta tuolla on siistejä tatuointeja. Ja niin siihen, että varmaan kun niitä osia on tullut siihen ympärille, kun ennen se oli vain maito, rahka ja penkkipunnarus, niin se nyt on aika suppea. Mm. En itsekään jaksa semmoista seurata pätkääkään. Tähän kun vielä perheen lisäksi jossain vaiheessa lisäät, niin saat ne naisetkin katsoa. Ei saakin. <laughs> Toista vielä pysytään kissoissa. Mutta tota. <laughs> Mut mä näen ehkä myös sellaisen kansanterveydellisen laajemman näkökulman tässä, koska sulla se podaus on se, tai kuntosali on se kantava mm. teema siellä. Mä uskon, että moni seuraa sua, vaikka ei kuntosalista tietäisi yhtään mitään, Kyllä. mutta sitten saattaa nähdä sut sellaisena esikuvana, että ei vitsi, tollanen Joelin elämä olisi tosi siisti. että onko se ne lihakset siitä, mikä mm -hmm. siellä on taustalla. Että siitä se on kaikki lähtenyt ja ihmiset löytää kuntosalilla ja podauksen paria ja voimailun paria ja näin poispäin. Et toivottavasti sillä on sellainen kansanterveydellinen Kyllä mä en jaksa uskoa, kyllä mä jaksa uskoa. Siis miettii nyt menetään ihan täysin eri next levelille, mutta vaikka joku Arnold Schwarzenegger, niin ihan varmasti on kymmeniä tuhansia tai satoja tuhansia ihmisiä on inspiroinut aloittaa treenaamisen. Mutta sitten kun tullaan ihan muutama pykälä alaspäin, että PT Vatanen, niin on sekin varmasti joku, joku sen niinku inspiroinut sinne. Ja, ja, Sehän on vaan plussa. No, Arnoldilla on sellainen 500 miljoonaa networkia, että siihen on vähän matkaa vielä täällä Suomessa. Hei, hei mutta sekin lähti nollista. <laughs> Joo, kaikki on lähtenyt Joo. nollista. Että sun pitää vaan sinne Yhdysvaltoihin ponnistaa nyt, Totta. niin kuin hän teki. Mun pitää ruveta puhumaan englanniksi YouTube-videot nyt. <laughs> niin, kuvernööriksi no, joku niin. päivä. Seuraavaksi alkaa, hello, it's PT Vatan from Finland. <laughs> ja katsojat, <et> viimeisetkin <laughs> lähti nyt ei se osaa kyllä lausua ollenkaan Finglistä, ei kuulella yhtään. Joku vastikään ehotti, että kai sä alat jossain vaiheessa tekemään englanniksi ja yrität sitten mennä eteenpäin. Yritä ei. ei. Yrität kirjaimellisesti. Ei. pysty. Mutta on, Suomesta on ponnistanut maailmalle sellaisia, jotka puhuisivat todella rankkaa rallienglantia ihan miljoona niinku, tilaajia mm -hmm. youtube -kanava. Sekin voi olla semmoinen oma kontentti niinku, se, että se, <coughs> se, kielikin on niin persoonallinen. mutta, mut joo, en ole. <tos> <tos> Kai se on tavallaan sympaattista. kyllä, nimenomaan. <coughs> joo. PTV Gymiin vielä hypätä, se on sitten oma brändissä vielä erikseen, mm. vaikka se on suoraan yhdistettävissä suhun. Tässä nyt viimeisen vuoden aikana, kun viimeksi nähtiin, niin on aika paljon tapahtunut. Montako salia sulla nyt tällä hetkellä on? Onko Joensuu uusin? Eli PTV10 ja yhteensä ja. Porvo, Helsinki, Jyväskylä, Kouvola, kahden viikon päästä avautuu Joensuuhun, kahden kuukauden päästä avautuu Seinäjoelle ja sitten alkuvuodesta avautuu kaksi salia vielä, että mä luulen, että viimeistään, tammi, helmi, maalis, ehkä maaliskuussa mennessä niin tulee vielä noitteen lisäksi kaksi salia ja sitten mä lähden tekemään vielä omaa kolmatta eli mullahan kaksi omaa, muut on noita niin kolmas projekti mulla on kanssa itellä tulossa, mutta mä uskon, että se menee myös tuohon alkuvuoteen kevään väliin sitten. Tota. Mutta siitä ei oikein voi vielä mitään puhua, jos sille virallista tietoa. Toi franchise itessä, siitä vähän, vähän, mainittiin viimeksi, mutta mä jäi mietityttää sellainen kysymys, koska nythän se on vielä ottanut muutamia askeleita eteenpäin mm. ja mennyt seuraavalle levelille, niin onko siinä, jos pystyt paljastamaan jotain siinä itse franchise-sopimuksessa, koska se on todennäköisesti aika paksupinkka tietynlaisia mm. kohtia, että mitä sun pitää täyttää, että Joelsut voi ikinä ottaa tähän hommaan mukaan, niin onko se itse sopimus tässä viimeisen vuoden aikana vaikka muuttunut jollain tavalla, onko siellä tullut sellaisia vastaan sellaisia kohtia, että ei vitsi, että toi on pakko ottaa pois tai toi on pakko lisätä, että ei tämä toimi näin? Jotain pieniä juttuja, mutta ei mitään merkittävää. Enemmän siis semmoisia niin pieniä yksityiskohtia, mutta ei mitään semmoista, niin että Vittu, pari tämmöstä on jo allekirjoitettu, <laughs> niin ei, ei mitään sellaista. Eli aika niin kuin kerralla tuli aika hyvä. Se on semmoinen 15-sivuinen ja siinä käytännössä suojellaan tosi paljon sitä brändiä eli, ja minua myös. Toki myös yrittäjääkin, että mä tarjoan sen, mitä on luvannutkin tarjota, mutta kun mä alan tuntemattoman ihmisen kanssa tekemään sitä, niin mulla pitää olla aika hyvä arsenaali, vähän aseita sitten, jos homma rupeaa näyttämään, että vituiksi menee, niin mä pystyn pelaamaan itteni aika nopeasti siitä, ja että sitä ei yhdistetä enää sitten siihen tota, minun perustumaan brändiin sitten. Onko siinä minkälaiset kriteerit sitten, jos, jos Joonas haluaisi peruttaa tuolla kameran toisella puolella vaikka uuden salin tänne Porvooseen tai mm. vaikka Kotkaan, niin Käytkö minkälaisen haastattelurungon siinä läpi, että ei osaat se ylipäänsä Jos ihan liian tarkkaa alkaa valitsemaan yrittäjät, niin tietysti haluaisi, että se on 120 kilon kehorakentaja ja yhteistulosta 1000 kiloa. Ja tietkä semmoinen niin kuin... Joo, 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 mutta sit, jos on ihan liian tarkka, niin oikeastaan se riittää, että mulle jää semmoinen fiilis, että tämä on oikeasti niinku fiksu tyyppi. Enkä mä voi eka tutustu puolta vuotta siihen. Kyllä se pitää sille muutaman keskustelun perusteella vähän miettiä, koska mm -hmm. sitten tota tämä etenisi aika hitaasti, jos mun pitäisi kaikkien kanssa alkaa eka parhaiksi kaveriksi ja miettiä sitten. Niin oikeastaan no pikkasen, siis pitää olla historia kuntosalilta, pitää ymmärtää treenaamisen päälle, koska ei siitä tule hyvä sali, jos kuntosali omista ei ymmärrä yhtään treenaamisesta. Eli pitää olla vahva punttitausta. Ja sitten tietysti kaikista tärkein ja se, mikä erottaa tekijät ja on se taloustilanne. Eli Hmm. Kella on sitten. Tuota, Pahoittelen. Upsista. Tohon pitäisi vastata, ah. mutta, tuota, vastata. Ah. <laughs> <laughs> Ö, Niin, on se sitten talous. Eli se kuitenkin jo, jonkin verran maksaa, niin se on se mikä erottaa sitten niinku kaikista eniten sitten, kella on potentiaalia lähteä siihen. Mutta ei mitään niinku, se älyttömän tarkkoja. Se, että on, on taustaa ja on taloudellisesti mahdollista lähteä tekemään se. Ja sitten että se paikkakunta pitää olla semmoinen, mikä on potentiaalinen lähteä perustamaan sali. Kuinka paljon siinä pitää olla omaa pääomaa sitten? Onko se yksilöllinen asia? on no tietysti tilan koosta mm. ja kaupungista riippuvainen varmasti, mutta onko joku tietty prosenttiosuus esimerkiksi, mikä pitää pystyä kattamaan? No se mitä siihen tarvii rahaa, niin voisi sanoa, että niin kuin kalustaminen ja sisustaminen on noin pari 000 tuhatta. Ja sitten jos joutuu tekemään remonttia tai muuta, niin sitten se voi olla taas yksi, yksi tonnia siihen lisää. Mutta pääsääntöisesti aina lähdetään sille neuvottelemaan tiloja, että vuokraantaja tekee sen remontin siihen. Eli tuota, siinä säästää paljon, Jos on vähän tyhmää, sit ihan älyttömiä rahoja jonkin toisen kiinteistön. Niin, niin tähän mennessä niin melkein kaikki ollaan toteutettu sille, että vuokraantaja, kenelle, ollaan menty vuokralle, niin on sit tehnyt remontin, niin siinä säästää sitä aika paljon sitä alkupääomaa sijoittamista. Mutta joo, pari tonnia se vaatii niinku vähintään. Ja senhän nyt jos löytyy omasta takaa tai sitten pankista sillä niin ei mitään väliä, mutta kunhan se vaan jotain katso, höytyy, mm. mutta ei pankistakaan tuommoisen niin saaminen niin ei ole mikään niin kuin helppo juttu sinänsä, koska kun tuossa oli kalusto tai tuommoinen, mitä sä sillä ostamaan, niin ei oikein hirveän hyvin käy mikään vaku vakuusarvoksi sitten yleensä, että se pitää olla aika paljon kiinteitä omaisuutta, mitä pystyy takaamaan siihen. Aivan, kyllä, kyllä. No miten se otetaan tällainen konkreettinen esimerkki, vaikka se Joensuun sali, itse olen Joensuussa asunutkin vuoden aikoinaan ja siellä esimerkiksi tämä energiakuntokeskusketju, niin siellä useampia salia on käynyt tutustumassa ja todella isot tilat heilläkin mm -hmm. ja todella menestynyt, menestynyt sali Joensuun päässä, en tiedä onko heillä muita saleja ympäri Suomea, mutta miten esimerkiksi tuommoiseen kaupunkiin mietit sitä kilpailutilannetta vai annoitko sen sen ihmisen, joka siellä ottaa sen vetovastuun, niin hänen tehdä sen kartoituksen siihen, että toimisiko tämä sali mm. täällä vai ei. Kyllä sitä yhteistuumin mietitään. Joensu oli niin alustavasti vähän sillä listalla, että sinne ei. Sitten sieltä alkoi tulla jo kolmatta niin tämmöistä franchising yrittäjä kyselee siltä suunnilta, mä kaikilta kysyn, että eikö siellä ole että ei, en siinä ole mitään järkeä tehdä, mutta mutta sitten sieltä vaan tuli, että siis Energia on tosi niinku laadukas ja todella niinku rahalla rakennettu ja todella isot ja kliinit hienot tilat. Mutta sitten on se ihmisporukka, vaan ketkä haluaa sen, niinku sen rajun sali. Ja sitten niinku ehkä sitten ton tyyppisen, niinku vähän puhutaan fitness niin ei tarjoa sitä niinku rajua meininkiä. Niin sitten ne sanoo, että kyllä niinku se on hienot tilat, mutta Joensuussa on se oma porukka, ketkä haluaa sen rähinä sali. Ja semmoinen puuttuu. Niin, niin. Eka mä ajattelin, että ei, mutta sitten kun rupes miettimään, niin Mietin, no onhan Helsingissäkin ihan pari tuommoista niinku laadukasta fitness olemassa. Ja silti yksi ptb on pakattu niin täyteen, että sieltä tulee ikkunasta kohta jengi. Niin ja vielä Pitäjänmäessä, mikä on vielä niinku laita kaupunkia eikä niin, niin mainstream paikka. Niin tota. Sitten mä mietin, no, että joo, onhan itsekin ihan samanlaista tilanteessa. Siinä on parisadan metrin päässä, niin onko se joku vajaa parin tuhannen neljän kokoinen eliksi. varmasti on tosi hyvä sali, mutta kun se vaan poikkeet riittävästi sitä muusta tarjonnasta, niin... Aina löytyy rako. Toihan tuossa just on varmasti ketjuuntumisessa iso juttu, että löytyy semmoisen markkinaraon, mikä Juhu. ihmisiä kiinnostaa. Ja onhan se totta, että ei täällä Suomessa ole kyllä juurikaan sale, jotka on brändäytynyt niin sanotusti podaukseen kautta voimailuun. Ne on jotain kellareita jossain sitten. Ja Joo. Nyt kun sulla on useammassa paikassa PTV-kymikin, niin sit jengi tietää, että mihin sitten oikeasti mennä, jos kiertää vaikka Suomea ympäri, ettei tarvitse hirveästi etsiä, että kyllä se on niin kysyntää se. on. Kyllä, eli siis just niin kuin sanoitkin yksittäisiä siellä täällä, mm. mutta semmoista niin kuin kattavampaa verkostoa niin ei ole. Ei, mä luulen, että kukaan ei ole uskaltanut lähteä tekemään, koska se on niin kuitenkin massasta poikkeava ja aina riski, että riittääkö jengi. Mm. No, mutta meillä on lähtenyt pienestä, että yksi kerrallaan ja kokeiltu ja huomattu kerta toisen jälkeen, että toimii. Vielä siihen itse sopimukseen palaten, jos siinä ei hirveästi mitään muutoksia tullut tehty, niin oliko se kuinka paljon sun omaa käsialaa alun perin, että kuinka monta sivua sä itse omassa työhuoneessa sitä raapustelit, vai onko siinä sitten lakimieheltä yli puolet tekstit, että hei nyt jo tästä puuttuu pikkusen niin oleellisia juttuja? Mä teen taas ne mun ranskalaiset viivat ruutuvihkolle ja mä lähetin asiaa että nää on siinä ja sä kirjoitat nyt sen siihen teidän kielellä, siihen paperille. Ja sit se kirjoitti. Ja sit se lisäsi tosi paljon sinne asioita. Että varmaan silloin, kyllä se loppujen lopuksi varmaan 70 prosenttia se kirjoitti niitä juttuja. Mut kun ne oli tehnyt aikaisemminkin ja ne tiesi, että mitä niinku kuuluu kirjoittaa. Mulle tuli vaan silleen, että... Mulle pitää maksaa rahaa ja tota, <tii> pitää olla mustat seinät. Ja <tii> <tii> niin, niin et vähän semmoisella. Mä, ei tosissaan ranskalaisia litania, niin mitä mulle tuli mieleen. Mä sanoin, että sä osaat lovut. ja, ja. Mm. Sitten sieltä tuli sitä parista, parista rivistä, niin sitten tulikin 15 sivua tekstiä. Niin. Uh -huh. En mä itse kyllä keksi sinne enää sanaakaan lisättävää. <tii> <tii> se on ihan pätevä <tii> siinä En mä ymmärrä sitä, kun mä itsekin lukenut. Niin no". <tii> <tii> Nyt tämmönen Mä itse asiassa laitoin sulle väärän, väärän luvun alun perin kysymys luetteloon, että mitä tekisit, jos antaisin sulle 500 euroa? Aloitetaan nyt siitä, jos sä oot edes pikkusen miettinyt, mm. miettinyt, sitä kysymystä, että mitä sä, mitä sä lähtisit vielä sadalla eurolla tekemään? Viidellä sadalla. Viidellä sadalla. Niin, ei viidellä sadalla tuhannella. Se oli alun perin kysymys tarkoitus, ah. kun mä laitoin sulle 500 siihen. <hah> Mutta siis nyt, niin kuin, mitä mä tekisin viidellä sadalla? Joo. En tiedä kyllä. varmaan kengät. <laughs> Okei. Okay, Hyvä, suoraan siihen nolla lisää. 500 000. Mitä sä lähtisit tekemään? Onko sulla jotain sellaisia toteuttamattomia yritysideoita vielä, että mitä haluaisit lähteä mm. toteuttamaan vai menisikö se sitten siihen kolmanteen PTV-jumiin vai? Nyt no, on se tulossa lähtis? kolmas ja sitten varmaan aika nopeasti. Mä luulen, että mä lähden tekemään, en tiedä vielä ensi vuoden puolella, mutta aika nopeasti neljännenkin. Ja sitten jos mä 500 000, niin sitten mä, mä tekisin... kolme lisää niitä. <laughs> <laughs> Eli en, nyt en lähtisi, jos joku antaisi noin paljon rahaa, niin en lähtisi keksimään mitään uutta, vaan tekin se sen, mikä on todettu toimivaksi. Ja sitten tota, joo, mä perustaisin lisää saleja. Mitkä kaupungit siinä olisi listassa vuorossa? Siinä ois, Rovaniemi. Mit, nyt pistit pahaa, kun ne, on, ne, on, ne on hyviä on jo varattu. Niin, en, nyt, nyt, pistit pahaa, nyt mulla on niin huono maantien, että nyt lähtisi kyllä niin sokkona, <laughs> sokkona Tota, Mutta kyllä siinä olisi PK-seutu, ainakin kaksi salia tulisi. Varmaan toinen Helsinki, toinen Espoose. Mm. No, no siinä ainakin. Ja sitten, no tässä on yksi yks tulossa, ja mut sitä kaupunki mm. Mut sano. Mutta kyllä mä lähtisin tekemään lisää saleja. Onko siitä mitään muita sellaisia, jos unohdetaan tää Kuntosaliympäristö, niin mitään sellaisia out-of-the-box-ideoita sulla yritysskeneen, että jos vaikka kymmenen vuoden päästä, niin olisi kiva tehdä jotain muutakin. Onko mitään sellaisia ajatuksia, että mitä se voisi olla? Autokorjaamo, mm. lampo, lampojen tuominen Suomeen tai jotain vastaavaa? En tiedä, mutta kyllä, nyt on kypsynyt sellainen ajatus mielessä, että, mitä, että jos tämän tekee niin hyvin loppuun asti kuin ikinä vaan pystyy, jos kävis niin hyvä tuuri, sanotaanko kymmenen vuoden päästä, että joku vaikka kiinnostus ostamaan koko hommaa, Tai vaikka kuntosalittaa tuommoista. Ja sitten niistä, jos saisi vaan ne tottuun sen verran, että ne kun pistäisi vain jonnekin kivaan sijoitussalkkuun, niin pystyisi vetelemään tota, vähän rennommin sitten loppuun. En tiedä. Mutta mut nyt jos pitäisi keksiä joku toinen niin bisnesidea, niin ei kyllä tule mieleen oikeastaan. Ei ole valmiina. Ei ole valmiina. Että kyllä haluaa tehdä sellaisia juttuja, mitkä oikeasti kiinnostaa, eikä vaan tehdä rahan takia jotain. Hmm. Niin, niin. Kai se voisi liittyä johonkin, mutta mä mietin, miten johonkin moottoriurheiluun sen saisi, että kun ei millään tavalla sen ala ammattilainen, niin sitten sieltä tulee vähän vaikea ehkä sitä olla vakuuttava siellä. Kynnys tulee sitten siinä. Niin. Vielä, vielä, kuntosaliin. Äh, en tiedä, oletko tehnyt mitään laskutoimintuja itse, mutta mä luulen, että jotkut näistä franchise-kavereista on tehnyt, että miten nopeasti esimerkiksi, jos sä voit ihan sama, minkä, minkä salin poimia, mutta joku sali, mikä tuottaa hyvin, niin kuinka nopeassa ajassa se maksaa itsensä takaisin, jos sä laitat sen 200 tonnia sisään, niin minkälaisista vuosiluvuista tässä nyt voitaisiin about puhua, pystyykö heittämään? Kyllä se, niinku, jos 200 tonnia niin pitäisi laittaa kiinni ja saisi oikeasti rullaamaan hyvin, eikä sitten ostelis mitään niinku, tyhmyyksiä, vaan siis oikeasti niinku, siis nosta sellaista palkkaa, että sillä tulee toimeen, niin kyllä hyvässä lykyssä, niin kahdessa vuodessa sen maksaa takaisin. Jo, mutta sitten tietysti siinä pitää jo sitten vähän niukemmin itse elää. Mutta sitten taas itse on tykännyt elellä siinä sitten samalla silleen niin kuin on halun. Eikä vaan miettinyt, että kuinka mä äkkiä nopeasti tämän kuittaa nyt taas pankille takaisin. Mutta jos haluaisin, niin joo, joo, kyllä varmaan se siis muutamassa vuodessa hyvällä lykyn. Mutta siis se vaatii, että se niinku siis pyörii täyttä häkäistä alusta asti. Niin. Totta kai. Tuo ihan järjettömän nopeasti kuitenkin kunta oli. Se on iso sijoitus loppujen lopussa, mm. iso könttäsumma kerralla. Kaikki laitteet mielellään pitäisi olla jo siellä ennen kuin sä laitat sen kunta Joo, pystyy. kyllä, joo, nimenomaan. Miten tämä koronatilanne on sulla tai teillä vaikuttanut mm. nyt? käviä onko millään tavalla näkynyt? Alkuun vähän hiljeni, mutta ei sen jälkeen ole juurikaan mitenkään merkittävästi. Voin olla vähän, mutta ei silleen, että olisi tarvinnut kyllä yhtään olla huolissaan sitten. Mutta alussa tietysti, kun kaikki oli vähän tietämättömiä, että mikä homma, niin silloin hiljeni aika paljonkin. Mm. Mutta sitten sanotaan, kun siitä mentiin kuukausi ja ihmiset alkoi, enemmän, alkoi tulla enemmän tietoa, että ei tähän nyt ehkä välttämättä kaikki kuollekaan, niin, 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 aika nopeasti rupesi palaamaan sellainen. Ehkä mä luulen, että mun salilla keskimääräistä todella paljon nopeammin, koska aktiiviset nuoret treenaajat, kellä treenaaminen on tosi korkealla prioriteeteissa, niin ei ne jaksa ihan puoleksi vuotta himaan niin odottelemaan, että mitä tapahtuu. Aika nopeasti ne palasivat, ketkä sitten säikähti alussa. Itse kun tulin tänne Porvooseen nyt eilen, niin täällä huomaa vielä tuon koronan niin kuin vielä vahvemmin kuin jossain Tallinnassa, missä itse Siellä ei niin kuin mm. ole mitään. <lain> Joo, jo. ei, ei, huomaa missään kaupoissa, että olisi jotain poikkeuksellista Joo. olemassa, että se on mielenkiintoinen kuitenkin, mutta ei sitä tuolla oli maailmassa huomaa, vaikka käytä päivittäin. Ei, en mä ole tuossa PTB, niin PTV, en mä tiedä onko se nyt hyvä vai huono asia, mutta no siis, kyllä jengi pitää niin hygienistä enemmän huolta, huomaa, että suikepulloja ja paperia kuluu enemmän, hmm. mutta se, että näkyykö siellä maskeja tai jotain puutarhahanskoja jengellä, niin ei, ei oikeastaan. Ja kyllä mä uskon, että niin maalaisjärjellä pääsee tosi pitkälle. Että. Mutta kyllä niin kuin huomaa, jos käy kaupassa, niin vähemmistöön kuulut, jos ei ole maskinaamalla. Mikä mm. toisaalta varmaan ihan hyvä juttu, ei se varmaan haittaakaan, mutta tuota. Kyllä. Mutta rahasta jos puhutaan otetaan tällainen vähän velkapipumainen ajattelutapa tähän, näin monta varmasti kiinnostaa. Olen huomannut YouTubessakin semmoista lampaa sun muuta. Mua ei kiinnostaa, onko se osamaksulla ostettu vai ei. video <laughs> Ehkä on katsonut, ainakin, no <laughs> kyllä. Mua ei kiinnosta mm. se, että onko se ostettu osamaksu vai ei, mutta siis miten, minkälaista tämmöistä ajatusmallin muutosta sulla esimerkiksi on tässä vuosien mittaan tullut tuollaisen velkavivun käyttöön? Totta kai siihenkin tottu, että eka ottaa sen no. 50 prossaa, 100 prossaa. Minkälaista heittomerkeissä pahimmassa kautta parhaimmassa mm. tapauksessa, miten nyt näetkään asia, niin sulla on ollut velkavipua käytössä? Et onko se 300 prossaa siitä, että mitä sä esimerkiksi omistat itse vai... Totta alussa niin se oli niinku ehdoton ei, tai se oli, niinku, että välttele velkaa niin pitkään kuin pystyt. Enkä mä osaa sitä selittää, miksi se on. Se on varmaan semmoinen meidän kasvatuksessa ollut semmoinen, niinku, että ei pitää parkelle töillä tähän nyt, saatana. <laughs> <laughs> niin, niin, mutta tota, jos ei ole varaa, niin ei, sit ei pidä ostaa kyllä. Niin pankista ei haeta niin, Jos et kahdesti pysty ostamaan ne. ilman lainaa, niin mm. ei tosta. Ei, mutta kyllä, saatana. <laughs> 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 mutta, tota, alussa se oli silleen, että niinku, niin paljon vaan omaa rahaakin kuin mahdollista ja sitten mitä tarvittiin niin pankista lainaa. Esimerkiksi Porvoossa niin perustin mä otin 35 tonnia lainaa, 50 tonnia mä laitoin itse siihen rahaa, Helsingin perustin mä laitoin itse 120 000 siihen rahaa ja hain 50 000 pankista, vaikka siis suhde voi olla niin helposti toistepäin. Niin kuin. Et sitten taas vedetään omaa tili niin miinukselle kuin ikinä pystytään ja sitten niinku pankista just sen, just sen, verran, että saa niin kusisen laitteiston sen salille ja sitten niinku kitkutellaan siinä ja sitten kun vähän jää viivaalle, ostetaan taas lisää laitteita, niin toisaalta ehkä vähän riskittömämpää aina pelata sitten, että mitä vähemmän sä oot kellekään velkaa. No, mutta nyt kun se on niinku todistettu jo niin monta kertaa, että tämä niinku konsepti toimii. Ja mä en ymmärrä, että jos jonnekin isompaan kaupunkiin menisi Valitse hyvän sijaan, niin hyvän hintaisen kiinteistön, niin miten se voisi se tilanne tapahtua, että sinne ei yhtäkkiä tulisikaan enää, Et jos sanotaan että kaikki muihin kaupunkiin tulee asiakkaita, mutta sitten johonkin niin kuin ei tulisi. Et mä en itse oikein, ei nyt koskaan voi sanoa, että on niin varmaa liiketoimintaa, mutta mä koen sen kuitenkin hyvin epätodennäköisenä, että niin kävisi. Ja nyt kun on tullut se varmuus ja riskiottokyky kasvanut itsellä, niin nyt taas mä itse viime viikolla, tällä viikolla. Tällä viikolla mä kävin pankissa ja neuvottelemassa, että kuinka paljon mä saan lainaa, <laughs> niin kuin, että mikä se on se limitti, mitä te annatte mulle. Mm. Niin nyt en taas tajunnut, että eh, olisi tyhmää kasvattaa hitaasti tätä omalla rahalla, kun sä voit tehdä se vaikka tuplanopeudella, kun sä lainaat. Sitten kun mennään viisi, vi, viisi vuotta eteenpäin, niin ei sillä ole enää penniäkään lainaa siinä vaiheessa, mutta mä oon saanut kasvatettua sen taas niin kuin sille, tupla- tai triplavauhtia se homma. Niin mm. ymmärtänyt sen nyt. Ja enemmän keskustellut kavereiden kanssa, ketkä pyörittäneet liiketoimintaa pitkään. Ja löytyy miljoona omaisuutta, niin sitten just hekin, että, heillä on rahaa, tehdään vaikka kaikki omalla rahalla, mutta hei, okei okay, pankista. Niin että, mä minkä takia, mutta sitten mä vaan selittänyt, että käynyt sitä läpi, niin sitten että, että aivan. Mutta totta kai aina kun lähdetään hakemaan enemmän ulkopuolista rahaa, niin sun pitää olla sit sitä varmempi, että sun homma oikeasti toimiikin. Mutta edelleenkin, niin vaikka menis nyt nämä tulevat hankkeet, mitä tulee, niin ne on rahoitettu kuitenkin vähintään 50 prosenttisesti itse. Eli vaikka niin kun niin siitä pääsee ihan helposti silleen, että myy vaikka vähän pois se on sillä sipuli. Että ei ole niin paljon velkaa, ettei selviä siitä sitten. Kyllä. Et ole miettinyt mitään ulkopuolista sijoittaa niin kuin pankin ulkopuolelta tai yksityis Onko kukaan tällainen ottanut suun yhteyttä? Niitä mu muutama tullu. Mutta sitten yleensä niissä on aina, että sitten halutaan ehkä vähän jotain siivua sitten yrityksestä tai muuta ja, ja se ei taas sitten niinku, jotenkin, sen mä haluan varmaan ihan loppuun asti ehkä niinku itsepäisenä viedä, että mä oon yksin siinä ja, ja rahaa otetaan sitten pankista sitten niin paljon kuin sieltä saa, mutta Mut en mä usko, että mä niin ehkä kerkeisin tai tartteisin niin paljon pääomaa, ettei sitä sitten mahdollisesti pankista saisi lainattua. Mm. Ei, ei, se, ei se niin, niin, älyttömiä budjetteja kuitenkaan noissa saleissa ole, että tarvitsisi niin miljoona tolkulla. Niin ei. ei. ole niin kiire laajentaa. Ei, eikä, ka. Ka. eikä, niihin saisi niin paljon nopeasti uppoamaankaan. Pitää miettiä, että on tyylinen sali, niin siinä pitää olla aika iso kaupunki, mihin sen perustaa. Eikä Suomessa niitä ole 50, mm. <laughs> vaan niitä aikaa. 10-15 mihin niitä voi laittaa fiksusti. Mitäs tota nyt, jos, jos lähdetään uutta salia tässä perustamaan, niin käytät aina, aina samaa jotain rakennuspalvelua tai etit aina sieltä paikan päältä sitten samasta kaupungista tekijät? No nyt ollaan menty silleen, että kiinteistöomistajan on on aina hoitanut remonttihommat. Eli nyt tämä uusi projekti, mitä 90 prosentin varmuuden lähden tekemään, niin, niin, siellä on sovittu, että se kiinteistöomistaja tekee kaiken. Eli hänen kautta tulee sitten, mitä kautta tulee kautta. Mutta sitäkin vienyt koko ajan enemmän fiksummaksi ja fiksummaksi sille, että on tietysti jo aikataulut alkaa olemaan tiukemmat mitä ennen, mutta ennen oli, että itse teki myös niin pa paljon kuin mahdollista. Eli Porvoon sali, niin siellä niinku, no, puolet sitä remontista mä tein, sinne tuli raksen jatkat että, että sun pitää tehdä ja näin ja näin, ja sitten meidän illaksi tekemään, niin tässä ne tuli seuraavana aamuna, että ah, no, ihan kiva juttu, näkyy on väärin päin. Vittu. niin nyt tän taas niinku enemmän pelannut siihen, että mä seuraan vierestä, kun hommat niinku toteutuu. Että, ja mä uskon, että siihen suuntaan se pitää mennäkin, että on varmasti joku muu, kuka tekee paremmin sen naulojen hakkaamisen kuin minä, niin ei mun kannata enää sitä tehdä. Ja jos mulla on mahdollista se niin saa ulkoistettua, niin, niin itse olisi sellainen laadunvalvoinen siinä katsoa, että tulee semmoista niin on tilattukin. Minkä verran se käyt? kattelemassa tota salien meininkiä tässä kuitenkin, kun ollaan ympäri Suomea jo levittäydytty, että tästä Joensuuhunkin ajaa jonkin aikaa tästä mm. Porvosta, vaikka sulla sukua siellä vielä kauempana asuukin siellä, Joo. mutta kuin usein se käyt pyörähtäen näillä salilla vai okay. sitten vasta kun on joku tulipalo, että sen pitää mennä sammuttamaan se. Ei, kyllä se voisi pitää sille, että sanotaanko kerran kahdessa, kerran kolmessa kuukaudessa vähintään vierailee siellä ja käy ihan ensinnäkin katsomassa vähän miltä sali näyttää ja myös ihan sitten vähän palaa aina sitten omistajien kanssa ja katsoa, että miten hommat menee ja tarviiko tehdä mitään. tietysti ollaan melkein päivittäin yhteydessä puhelimilla, mutta se ei ole aina sama asia sitten. Niin. Hmm. Mutta tota, kyllä mä jos sanoisin keskimääräisesti, niin varmaan kerran kahteen kuukauteen pitää tavoitteena, että käy aina. Ja voi olla, käy useamminkin, mutta se on semmoinen, että vähintään silloin. Kyllä. Voitaisiin hypätä tästä pikkusen eteenpäin. Öm, jos joku nuori ihminen nyt haluaisi lähteä, tai vanhakin, ja ei ole väliä, ensimmäistä kertaa yritysmaailmaan, jotain, jotain omia ideoita haluaisi lähteä toteuttamaan, niin ehkä haluaisi Joel sen lifestylea pikkusen, mm -hmm. pikkusen hahmotella, että tuommoinen olisi kiva kotonakin olla, niin minkälaisia neuvoja sinulla olisi tällaisille nuorille uusille yrittäjille? Melkein kuin ala kuin ala tänä päivänä, niin ne on jo keksitty ja siellä on tosi kova kilpailu. Eli sit jos jotain lähtee tekemään, niin sun pitää keksiä itelles perustelu, että miksi sun tuote tai sun palvelut, niin miksi ne on parempia kuin joku toisen, tai miksi joku tulisi ostamaan mieluummin sulta kuin siltä toiselta, kuka on tehnyt sitä jo tosi pitkään. Eli mä kun lähdin, niin mä koin semmoisen turhautumisen, että mä en viihtynyt millään kuntosalilla. Tai tuli aina se fiilis, että ei niin tervetullut fiilis, ei kotosa fiilis, ei ole täällä porvossa ei, sinne ei voinut jää vaikka hengailemaan ja juomaan kahvia ja luomaan yhteisöllisyyttä. Ja, ja, sitten semmoinen vähän siihen aikaan oli sitä huutamista ja karjumista mm. reeni aikana, mikä ehkä nykyään jäänyt vähän pois, mutta tuota, ymmärrän ihan, miksi, miksi sitä katsottiinkin vinoa. Mutta silloin tuntui silleen, että kun olisi semmoinen paikka, missä saa huutaa sitä. Mm niin mä koin, että siinä on bisnesalue, koska mä rupesin miettimään, onko semmoista saliporvossa, ei ole. Sitten mä tein porvoisen no onko missään Suomessa niin kuin hirmu mitään tunnettua tämmöistä, niin ei ole. No onko kuntosalle, no on ihan liikaa. Eli jos mä olisin vaan lähtenyt, että haluan perustaa kuntosalin, mutta perustanpa nyt samanlaisen kaikki muut, niin ei niin kuin varmasti olisi toiminut. Ei niin kuin, en mä näe mitään syytä, miksi se olisi toiminut. Mm -hmm. Hinnalla ei voi lähteä kilpailemaan, kun ne on poljettuja niin alas ketjusaleen toimesta. Että, että se, olipa ala mikä ala, niin sun pitää pystyy itselle rehdisti ja sanomaan, että miksi sun juttu on parempi kuin jonkun muun. Mm. Tai, tai, mikä on sun niinku reitti, millä sä tulet menemään. Että semmoinen niinku liian haaveilu meiningillä, että lähdetään yrittäjäksi nyt vaikka ei oikein tiedä, mitä on lähdössä tekemään, niin en tiedä vähän huonolla todennäköisyydellä siitä tulee tulemaan varmaan mitään niinku sen ihmeellisempää. Joten oma peränä idea. Ja sitten tietysti riskejä minimoiminen sinänsä, että jos se tarvii pääomaa, niin ei ole mikään kiire lähteä tekemään säästä vaikka sitä. Ja, ja laske silleen, että vaikka se joutuisi hakemaan lainaa, mutta jos hommat menee oikeasti perseelle, niin mikä on sun plan B? Miten sä sitten tuut kuittaamaan sen pelaan tai miten sä tuut pääsemään siitä sitten eroon? Niin ne kannattaa miettiä myös, koska kukaan yritystä perustaessa ei ole varmaan miettinyt, että haluanpas tehdä konkurssi, mutta miksi niitä tehdään päivittäin. No sen takia, kun hommat ei mennyt niin kuin suunnitelman mukaan. Niin, niin. Vaikka aina halutaan, että se suunnitelma A toimii, mutta kun ei se aina toimi sitten pitää keksiä se exit, että miten siitä pahimmassa tapauksessa päästään eroon silleen, että ei tarvitse vetää itsensä. Niin. Päästään pre-kiivenillä ulos siitä, Joo. että ei satu ihan hirveästi. Niin kyllä, että sattuu varmasti, mutta silleen, että ei niin kuin ihan mahdottomasti. Joo, että ei ainakaan loppuelämää. Joo, okay. nimenomaan kyllä. Tosi, tosi hyviä vinkkejä. Mitä tätä tuota tulikin tuossa rivien välistä mieleen, että tässä viimeisten, viimeisten vuosien aikana esimerkiksi ensimmäisen salin perustamisen jälkeen, niin onko sulla ollut sellaisia Kuinka paljon sellaisia fiilikset, ei, tästä ei niinku tule yhtään mitään, mistä sä, mistä sä sitten keräät itsesi, onko sulla joku sellainen mantra kautta, motivaatiolause kautta, kysyt vaimolta, että hei, sen nyt mua vähän, kun tämä tuntuu aika raskalta tämä homma. Mulla ei ole ollut koskaan mitään semmoista niinku pahaa, semmoista, niinku, että miettinyt, miten mä tästä selviäisin. Ehkä joskus, jos on ollut jotain, niin se on ollut niinku positiivinen ongelma, että hitto, että mulla on liikaa tekemistä. Eli käytännössä sillä tavalla, että tämä on ehkä vähän huono esimerkki aina sille, mm. sille niin kun, että sä saa ehkä liian ruusuiselta kuulostamaan se, koska mun kohdalla se on jostain syystä, se on mennyt luontevasti, koska mä en ole yrittänyt tai pakottanut, vaan mä oon tehnyt niitä asioita, mistä mä oikeasti tykkään. Ja sitten on vain edennyt siitä, että mä oon käytännössä niin tehnyt harrastuksesta ja työn, ja sitten silloin se liukuu vaan tosi iisisti silloin. Sitten jos sä lähdet bisneksen tekemään ihan vaan raha edellä, että sä lähdet tekemään vaikka jotain tosi hyvää hintasta hommaa, mutta se, on niinku, se ei ole ollenkaan mielekästä sulle. Niin ihan varmasti jossain vaiheessa tulee fiilis, että niinku miten mä jaksan tätä Mutta kun itse taas niinku intohimo ympärillä on pyörinyt, niin, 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 se on mennyt tosi kevyesti. Mutta siis ainut mitä semmoisia niinku fiiliksiä välillä on, vaan että et haluuko tehdä näin paljon sitten niinku tyyli loppuelämän. Että et miksi tehdä silleen paljon töitä, sitten jos tuntuu, että no eilenkin, niin ö, olisiko varti yli 12 yöllä, niin sammutin tietokone. Että vaimo on jo siellä silleen, niin kuin, tuli sitkö vielä, vielä hetki. Et sitten ehkä se sit semmoisia tilanteita on, että et vitsi kun osais, niin kun oli se <coughs> alussa puhuttiin, että vitsi kun osais vaan kello kuusi illalla, niin että en aukaisi ottaa tietokannetta, ellei joku kuolemassa. Mutta sitten kuitenkin sä huomaat, että sä salaa sinne työhuoneeseen. <coughs> niin, niin. Mutta ei, ei ole ollut semmoista oikeasti niin pahoja tilanteita, niin. mutta kai se, kaikilla tulee se vastaan vielä. no mikä sulla on viimeisin tällä hetkellä sellainen prokkis, mihin sä oot lähtenyt mukaan rakentamaan taas? No sulla ainakin jotain tuotteita tulossa sitten lisäravinteiden mm. päälle siihen ehkä, onko se oma tuote perheensä sitten, tuleeko sille omat nettisivut näin pois, onko jotain muuta sitten siihen kylkeen vielä, mihin sä oot keksinyt aikaa käyttää, kun pitäisi vähän rauhoittua, mm. mutta kun ei pysty. Joo, no nyt tuli taas semmoinen extempore juttu tuossa noin hetki sitten, että tota, mä PT-valmennukset tai henkilökohtaiset valmennukset jätin, ollut silloin kun mä Helsingin saaliin 2018, silloin mä jätin ne pois, eli melkein kohta kolme vuotta sitten, ja, ja no nyt kuitenkin mä siellä hais haistoin sellaisen pienen business raon että se voisi olla semmoinen online-valmennussysteemi. Siihen me ollaan rakentamassa semmoista uutta applikaatiota, mikä tulee Suomeen nyt. Te, ja minä ja yksi toinen tunnettu tämmöinen persoonantelinen on ollaan ensimmäisiä, ketkä lanseeraa se Suomeen. se käytännössä vaan nopeuttaa ihan sairaasti sitä toimintaa, mm. että se kaikki tapahtuu se yhden applikaation sisällä. Ei ole enää mitään sähköpostin kirjoittamista tai Wordiin ohjelmien kirjoittamista, vaan siis siellä on niin kuin jo, jonkin verran jopa tekoälyä, mikä auttaa, sinua ja nopeuttaa sitä. Ja sitten kaikki raportit ja kaikki, niin mä voin pistää vaikka suoraan, vaan, tiedätkö, videoviestit sitten menemään, ei tarvi naputtaa. Niin, niin, siis se vaan niin kuin, kun mä kuulin siitä ja seitä avattiin enemmän, niin se, se alkoi kiinnostamaan vaan, että sit saahan tehty ihan hitosti tehokkaampaa. Ei ole asiakkaalta mitään pois, vaan se työkuorma, mikä mulla on siinä, niin on huomattavasti kevyempi. Tai, mm viety nykyaikaiseen suuntaan sen, niin, niin, niin sitten mulla tulee tämmöinen online-valmennus, niin, kuin online niin kuin henkilökohtaiset valmennukset. Okay. Ja se ehkä sitten tavoitteena on, että mä eka lähden tekemään sitä itse ja kasvataan sen niin isoksi kuin itse jaksan ja pystyn. No, mutta ehkä jossain vaiheessa siihen tulisi tiimi. Että se on vähän niin kuin, no Suomessa on muitakin isoja valmennustamisia niin kuin ryhmiä, missä voi olla yksi, yksi keulakuva ja sitten siellä on niinku hyvät valmentajat vierelläkin, ketkä sitten niinku auttaa siinä hommassa, niin se voisi olla sitten se tavoite sen suhteen, mutta katsotaan, se voi vielä vuosia, että se saa kasvatettu niinku isolle. Mennään henkilökohtaisesta valmennuksesta henkilökohtaisuuksiin. Mua aina kiinnostaa pikkusen enemmän, enemmän, ihmisten ajatusmaailma sitten kuitenkin, ja sullakin mm. on taas tatuoinnit lisääntynyt ja näin poispäin. Itsekin hirveästi haaveilen hihatatuoinnista, ja se on jossain vaiheessa tulossa. Mutta Mä kysyn, kysyn vaikka jonkun top 3 tatuointien tarinan, koska mä en usko, että sun kaikki tatuoinnit on vaan kuvituksen takia, että mm. onpa kivan näköinen tatuointi, mutta Jolloin. mitkä on sun sellaiset top 3 itselle kaikista tärkeimmät tatuoinnit ja mitä ne, mitä ne tarkoittaa? Saat itse valita. Nyt on paha. ei oo, Mun pitää sanoa, että ei ole välttämättä mitään lemppari semmoista, niin kuin, että mitä vois sanoa, että on. No ehkä nyt tämä taas uusi, mikä on, niin sanon, hetken aikaa lemppari. <laughs> ja, ja mutta kyllä se niinku, ja moni kysyi, että monta tatuointia sulla on, yksi. Että se on niinku, että sitä lähdetään yhtä kokonaista rakentamaan. En mä nyt muista, että tehtiinkö toi yhtenä päivänä ja milloin toi tehtiin, että et käytännössä se lähtee yhtä, yhtä isoa. Mutta siellä on vahvasti, siellä on uskonnolliset aiheet tatuointina, tai siis tatuointiaiheena. Ja toisaalta omaa niinku, arvomaailmaa myös mukailevat, mutta myös, että mä oon aina tykännyt niinku, ihan niitten. mä oon vaan sitä niinku, tatska-aiheena uskonnolliset. Enemmän kuin sitten vaikka tripalta tuonne. Tuo oli aika karkea, mutta mä oon tykännyt sitä niin aihealueesta. Ja sitten tota... Sitten mulla on muutamia ihan siis vaan kuvia, mitkä ei oikeastaan sinänsä tarkoita yhtään mitään. Esimerkiksi mulla on tuossa Work Harder, vähän semmoinen kulunut slogani, mutta se on itselle semmoinen, tietkö, että no, ei varmaan pitäisi aina miettiä sitä, mutta mut silloin kun tuntuu, että ei oikein jaksa, niin siinä se on aina sitten. Niin, ja sitten toisella puolella on taas semmoista ihmeen niin tiikerin semmoiset silmät, mitkä sitten vähän niin kuvastaa sitä päättäväisyyttä ja semmoista, että löytyy myös tommosia niinku, ihan niinku sloganeita, mutta sitten varmaan 80 prosenttia liittyy jollain tavalla taas niin uskontoon. Mutta tuohon on pakko vastata vähän tylsä, että mulla ei ole semmoista lempparia, mutta mulla on muutamisen inhokki kyllä. No, sano, Enkä sano. sano. <laughs> onko, sitten, no onko, sellaista tuntia, millä on vähän pidempi tarina, että se ei ole yhdellä lauseella selitettävä, että se on joku vähän kauempi, kauempi kauemmas kantoisempi ajatusmaailmallinen juttu takana. että tämän takia mä haluan just tämän näköisen risti ja sille siivet tai jotain mm. vastaavaa. Ei toi esimerkiksi mikä on kaulus toi risti, risti, ja siivet, niin sillä tietysti risti symboloi sitten taas kristiuskon tai symbolia, mutta taas ne siivet, niin siinä vaan kun siihen piti keksiä jotain. Eli siellä on paljon semmoista täytettä. Mm. Mutta semmoista, en mä oikein tiedä, tämä tuli vähän, vähän puskista, että onko mitään semmoista oikein syvällistä. Et siellä on paljon semmoisia Juttu, ja siellä on raamatun kohtia niin kuin, tota, tatskattu, millä on sitten taas merkitys. Ja sielläkin on esimerkiksi yksi, yksi on niin nopeasti suomennettuna, että Älä valitse sitä polkua aina, mikä on helpoin, tai älä mene aina sieltä, mistä aita on vaan valitse se reitti, mikä sä koet, että se on oikein tehdä. Eli tuommoisia vähän muistutuksia ja kohtia raamatussa esimerkiksi, mitä mä itse fiilailen, sanotaanko uskopa tai ei, mutta se on ihan hyvä esimerkiksi toi, että jos sä koet, että sä pystyt vaikka vähän huijaamaan ja menemään tuosta sivusta vähän, että kuka ei näe vai menet se vähän pidemmä reitti, että sulla on itse helpompi olla sen kanssa sitten, että sä tiesit, että sä teet oikea ratkaisu, mm. vaikka se sitten vaatisi uhrauksia tai enemmän aikaa. Niin... Niin. Siellä on paljon tommosia, ja nyt niitä alkaa olla vaan niin paljon, että se äkki äkkiseltä... se olisi helpompi, <coughs> jos taisi paperille äkkiä katsoa, että mitä mulla on edes selässä. <coughs> selässä mulla lukee isolla vatanen. Ja tota, siitä on tullut paljon, että, mit, no, suku, niin kuin, että ei vittu, no, etkö sukunimen selkeä. <laughs> Mutta siinä lukee pienellä tai päällä, siinä, siinä on niin kuin teksti, että proud, proud member since. Ja vatanen proud member since 90. Eli siis niin 90 vuonna mä oon syntynyt. Ja mä haluaisin, että se on vähän niinku pelipaita. Tiedätkö, että urheilussa siellä lukee urheilija sukunimi, niin on pelinumero siinä. Ja sitten se vaan kuvastaa, että mä oon niin kuin ylpeä sitä, mistä mä tuun. Ja niin kuin juurista. Ja mutta silti se on jonkun viet, se on oma sukunimi. <laughs> niin <onkin>. en, <laughs> en ihmettele, sitä, <laughs> että tulee sanomista siitä. Mutta <laughs> teillä niinku toi uskonnollisuus jotenkin suvussa sit, tai perheessä enemmänkin esillä, tai sille, että sitä lapsesta asti vaikka käyty jossain kirkasta mm. Kyllä varmaan siis meidän suvussa niinku siis laajemminkin ja sit myös niinku ihan perheessä aika vahvasti, että, et tuun niinku uskovasta perheestä, mutta ei mistään niinku sellaista Niitäkin on niin siis paljon, paljon tota, monenlaista eri porukkaa, että ihan normaali perhe. Kellä on ollut vaan tämmöisiä niin kristinuskon aatteita sitten vahvasti esillä. Mutta ei millään tavalla sen yhtään rajoitetumpaa ollut meikäläisen elämä eikä, eikä ole millään tavalla painostettu, tietkö? uskomaan johonkin tai tekemään jotain. Tai, vai, kyllä se on ollut kaikki ihan oma valinta sitten, niin kuin, että mm. mihin haluaa uskoa, mutta, mutta joo, siis sieltä, sieltä, se lähtee sille. En varmasti kyllä usko yhtään mihinkään, <laughs> en tulisi niin kuin, välttämättä niin uskovaista perheestä. Mm. Mutta sitten kun sinä on todistanut niin paljon hyvää, niin, niin ei, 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 halua uskoa mihinkään muuhun. Onko sulla tapahtunut elämässä mitään sellaisia mm. tiettyjä juttuja, mikä on vahvistanut tällaista käsitystä, että hei, saattaa olla jotain korkeimpia voimia. Niin Kyllä mulla on ollut useampikin semmoinen juttu, mitä mä en ole ehkä osannut sitten miettiä, että miten tämä olisi voinut muuten tapahtua. Ja sitten kun on nähnyt ihan pienestä pitää, meidän vanhemmat ollut tosi niin kuin aktiivisesti seurakuntatoiminnassa mukana, tai lähinnä vaan siis käyneet seurakunnassa, niin, niin sitten on nähnyt sellaisia juttuja, mitä en ehkä tässä lähde avaamaan, mutta semmoisia, niin mitkä menee vähän ehkä semmoiselle puolelle, että ei tolleen tapahtuisi, jos ei olisi mitään. Hmm. Ja, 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 siis mä ihan täysin niinku ymmärrän ihmisiä ateisteja tai muutenkin, että jos ei niin se, se joulupukki on todellinen, niin mä sanoisin, ei ole. Oletko nähnyt? No ei ole. <laughs> no et ole. <laughs> niin siis mä täysin niinku oikeasti ymmärränkin sitä. Mutta taas itsellä on se lähtö niin niinku kasvatuksesta lähtien ja, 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 se on vaan silleen syvällä. Hmm. Ja sen takia myös halunnut sitten tatuointiaiheet pyörisen ympärillä, kun mä tiedän, että se on sellainen aihe, mikä ei tule muuttumaan. Et sit jos nyt otan Susuki PV-tatua niin käteen, niin voi olla, että jossain vaiheessa mun mielestä ei ole maailman paras mopo. Vaikka <laughs> onhan se. No, on, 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 Mutta <laughs> Tatuoinnit on tosi mielenkiintoisia vielä hetki siitä, että sä aloitit kuitenkin aika rohkeasti silleen, että otit ton niinku kaulaa mm -hmm. ja niinku ylävartalo sille oikeasti näkyville paikoille. Oliko sulla heti selkeä visio sille, että näitä on tulossa todennäköisesti vähän enemmänkin kuin tää yksi tänne yläs? Kyllä mä päätin, että sit kun lähetän, niin sitten tehdään niinku taas huolella, mutta ei tietenkään, että niitä nyt kaikkia tehdään kerralla, mutta sitten että tästä sitten viisi vuotta eteenpäin niin siitä pitäisi olla kyllä aika täynnä. Mistä mä mietin kaulasta ja aloittaa, niin sitten sitä ei voi jättää kesken. <coughs> <Sitten on harminen tos> ja, <totta. tos> jo, mutta kyllähän sitä vähän niin kauhistellaan tai ei pidetä hyvänä juttu, jos niin otetaan ensimmäisiä näkyville paikoille, varsinkin vähän old school tyypit, niin se oli silleen, että tuoda vasta viimeisenä, mutta mm. mä sitten aloitin vähän niin päinvastaisessa järjestyksessä. Mutta on pitänyt sanani siitä, että se ei jäänyt siihen, mm. mä sitten viedään loppuun Otetaan tähän loppuun, <coughs> loppu, ennen kuin sulla alkaa puhelin soimaan liikaa tässä. Öö, mites mitäs toi sun viimeksi menty siihen sun treenaamiseen tällä hetkellä? Onko sulla minkälaiset tavoitteet, että kävit voimannostokisoissa ja näin poispäin, teit kovia suorituksia? Jossain vaiheessa sulla se podaus oli se juttu ja paljon ainakin silloin vielä blogimaailmassa puhuit, että joskus mm -hmm. nouset lauteille, niin minkälaista sulla tällä hetkellä on? Tietysti tavoitteellista jossain määrin, mutta missä mm -hmm. sulla ne tavoitteet on? Siinä on itse tasan tarkkaan vuosi sit, kun oli ne MM-kisat, mitkä jäivät nyt viimeisimmiksi ja sitten tota, siitä asti ollaan semmoista harrastelupodailua tehty. Eli ollaan käyty ihan se viisi kertaa viikossa normaalisti salilla ilman mitään, mitään, sen ihmeellisempiä taukoja, mutta puuttunut se semmoinen niinku drive siitä. Ollaan käyty, eli lähinnä nyt, nyt ollaan käyty salilla. <tosikin> ei, olla sille mitään HC-treenattu, mutta semmoista ylläpitojumppailu. Ja ollut tosi kiva. Ja ollut niin paljon kaikkea muuta tässä nyt, niin on ollut aika sitten keskitty niihin ja olla stressaamatta salille. Että kunhan nyt sinne vaan muistaa käydä joka päivä vähän punnertamassa, niin se riittää. Mutta nyt ollaan marraskuun puolessa välissä, niin joulukuun ensimmäinen päivä, niin alkaa taas preppi voimanostokisoihin. Okay. Ja siinä on tota, se neljä kuukautta, viisi kuukautta, neljä puoli kuukautta aikaa sitten olla taas vahvin kuin koska. Niin nyt taas pikkuhiljaa aletaan herättelemään taas sitä nukkuvaa karhua sieltä. <sum> <Salu, jyni>, Talvi <jota sum> kaikki lajit tulee. Joo, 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 kyllä. Ja sitten tota, ja keväällä on semmoista kutsukilpailut Irlannissa, johon lähetään. Ja ne on sitten semmoista, että sinne kutsutaan ö, niinku tietyn rajan ylittäviä voimanostajia, eli sinne ei kokoontuu sitä, ei välttämättä ihan, ihan maailman parhaimmat kaikki pääse paikalle, mutta se parhaimmisto kokoontuu sinne nostamaan porukalla. voimanosto on sitten se, mihin panostat sitten, että ei mikään podaus. Ei Mä oon lahjakkaampi siihen. Sitten se on että sanotaanko, että voimanostoreenaamista en jaksa suvikseen tehdä, niin kuin tälle, niin kuin nyt en ole vuoteen tehnyt. Jos ei ole tavoitetta, niin ei, se ei ole niin kiva, että mä jaksisin huvikseen sitä tehdä. Podailu on taas kiva, kun se on semmosta, voi vähän pumppailla ja fiilistellä, mutta taas voimanosta, niin jos sä haluat siinä kehittyä, niin se on aina sitä, aineista, että olkapahin sattuu ja päähän sattuu ja polviin sattuu. Pitää hirveästi psyykätä joo, joo, niin tota, mutta nyt kun on taas selkeä tavoite, niin nyt on kiva lähteä sitten sitä kohti menemään. Mutta podauslavoille, niin kyllä voin sanoa, ikinä ei pitäisi sanoa, että ei koskaan, mutta tässä voi melkein sanoa, mutta en sano kuitenkaan. Mutta mm -hmm. Näen hyvin epätodennäköisenä, että lähtisi ihan josenkin takia, että yläkroppa alkaa olla niin musta, niin ei siellä enää näy yhtään mitään. Ja sitten varsinkin, jos on vielä pienet lihakset, niin, niin sitä on huonompi Se on Todella se huon, Todella huono. <laughs> niin, niin. Kehorakennus vaatii ehkä vähän liikaa, mihin, mitä olisi tällä hetkellä valmis antamaan. Rivien välistä voi lukea, mutta siinä voi ehkä vähän normaalia enemmän palaa kynttilä molemmista päästä, jos lähdetään niin kuin, tavoittelemaan semmoista niin kuin, raskaan sarjan fysiikkaa tämän Matti Meikäläisen geneillä. Niin, niin. Mm. niin ehkä se on tosi hieno elämäntapa ja tosi hieno harrastus, mutta se, että alkaisi yhtään miettimään, että se polttaa sun kynttilää toisesta päästä, niin se ei ole ehkä enää niin siisti harrastus, sitten, mitä ehkä jossain vaiheessa tuli ajateltu, että get big or die trying. Niitä <laughs> <Yeah. laughs> on tullut kaikkea vähän muutenkin elämää, Niin. niin, niin. Mm. Mutta elämäntapana ei tule koskaan muuttumaan, se tulee pysymään niin pitkään kuin luultavasti pumppaa. Pum, pum, pum. Joo, se on kantava teema sitten. No. Mä luulen, että tähän aika hyvä, hyvä päättää. Toivotan hirveästi menestystä kevään kilpailuihin, toivottavasti kaikki treenit menee hyvin, ei mitään loukkaantumia. Sä Toivotaan. Säästyt niiltä pikkusärviltä, mitä mm. siellä ehkä on, ehkä on luvassa. Onko sulla tähän loppuun... Ennen joulua mitään joulutervehdyksiä kuuntelijoille tai muita loppusitaatteja. Hyvää joulua kaikille. <laughs> ei, ei, <ole>. <lacht> <lacht> ei mitään tärkeää, ei. mutta kiitos jälleen kerran Joel ja erittäin hyvää joulun odotusta. Kiitoksia.